kello on 4:30 aamulla. Mulla on vielä neljä-kaksi johtaa Chicago. Hyvin mennyt pelimatin ja painan pois, koska mä oon varma, että voitto tulee. Siellä se käy se kello. 55 sekuntia, 4-2 tilanne. Hyvä peli on ollut, mielenkiintoinen. Ja alkoi tulemaan kuuma tässä ja sitten vähän tätä näin otetaan ja tällaista, kun sitten kohta nukkuu ja sitten pitäisi 12 herätä. On hammaslääkäri yhden aikoihin vuoon. Ja olutta juodaan nyt saatanasti. Hyvä tämmönen kolmijalka tukeva, tällä on niin hyvä kuvata, että ei tarvitse sillä koko ajan, ei. Hattrick. Hartman. Hattrick. Ryan Hartman. Viis kaksi. Nyt on hyvät fiilit. Mä veikkasin, että jatkoajalle menee jonkin aikaa. Näytti 8 minuuttia, oli peli jäljellä, niin näytti, että menee jatkiksillä. Mutta hyvä näin. Tulee täydet pojat, 3 pinnaa. Ja tänään on kyllä tullut testailtua yhden ja päivän aikana niin pirusti kaikkea, että tässä alkaa ähkyä olla. On ollut vaan nukasta, on ollut vittu enää jostain. Mutta vielä tosiaan piti sanoa tästä nyt tähän videoon, kun paita on pois, niin se on tällainen tää Chicagon neulattu aito paita. Ja tuplakasi. Ja hihaton. Rouvaset. Oli vaan niin kuuma, että pakko oli ottaa pois. Ja voitto varmistui. Maalivahdit oli aika hyviä kyllä mun mielestä. Rinnekin otti pari tosi pahaa kiinni ja tässä, mikäs tässä on ollessa, 4 tämmöstä ottanut ja ei juuri väsytä ja tämmöstä ja sitten pitäisi jotain taas huomenna sitten kehittää. En tiedä. Sen näkee sitten, mutta joo. Syökää tekin magnesiumia. Sanasol, magnesium. Olo on alkanut helpottaa. Patrick Kane. Patrick Kane.
Kane. Ryan Hartman. Siellä se on hattutempon mies tai kypärätempo. Tuli laitettua pizzan päällä vähän tota jalopeeno kastiketta. Nalle karkki kastike. Kalervo 80 terveisiä. Seuraan melkein joka päivä videoitasi. Jos näet tämän videon, niin semmoinen. Suosittelen hänen kanavaa nyt tässä videolla. Galervo 80. Tuleeko sieltä enää mitään? Ei taida. Mutta tää oli viimeinen video. Chicagolle pisteet. Hyvä tahti jatkuu ja mä menen kohtaan nukkumaan.